Huomenta äiti ja isä. Huomenta. Ja hyvää syntymäpäivää. Niin, onnea. Haluatko jotain aamupalaa? Kyllä kiitos. Minä voin käydä hakemassa. Keitä ajattelit kutsua? No, kaikki luokan tytöt ja pari muuta tyyppiä. Muistakaa sitten, ettei mitään alkoholijuomia. Me emme ole kuitenkaan vahtimassa teitä. Joo. Sinä aamupala. Vau, mistä hyvästä tämä on? No, löytäisin vain erikoisaamupalaa päivän sankarille. Kiitos äiti. Voi ei, minun pitää lähteä kouluun ihan kohta. No, syö äkkiä. Kiitos ruoasta äiti. Hei, kuinka toi sisään? Ai niin, kulta. Unohdimme antaa lahjasi. Voi kiitos äiti. No, minä tästä menenkin. Isäni tulee kohta töistä. Ja minä vähän koristelinkin jo. No, minä nyt menen. Ai moi Cindy, tuu vaan sisään. Kiitti. Ai niin, ja hyvää syntymäpäivää. Kiitti. Mä voin ottaa tän lahjan.